Tervetuloa tänne neljäosaisen sarjan pariin, eli matkalla joulukuun ympäri. Mä olen siis Maiju eli Mansikka ja mä oon teidän hosti tän sarjan ajan. Tänään meillä on täällä vieraita, Elisa. Moi. Ja Jenna. Moi. Ja me ollaan saavuttu tämmöseen Pop-up Gemut nimiseen putiikkiin. Ja tänään olisi tarkoitus ihan vaan askarella joulukortteja, joulukalenteriä. Ja meillä on tässä kaikkia tämmösiä askartelutarvikkeita. Mahdollisimman paljon glitteriä esimerkiksi, koska joulu ei ole mitään ilman glitteriä eikä oikeastaan yhtään mikään mukaan ainakaan mun mielestä. Ajateltiin tehdä tämmösiä joulukalentereja tämmöisistä pusseista ja sit niin saa tämmösiä hienoja tarroja. Ja näitä siis esim. Löytyy Pop-up Gemujen nettisivuilta. Kannattaa käydä katsoa sit sieltä lähemmin linkkiä tuossa kuvauksessa. Ja sitten tosiaan kortteja. Aletaanko me hommia? Joo. Mitä me halutaan tehdä eka? Syödään perunat. Meillä on muuten täällä myös perunaleimasimia, koska mä en ole ikinä tehnyt itse. No kun musta tuntuu, että kaikki on tehnyt jossain koulussa tai päiväkodissa. Mut en mä oo ikinä tehnyt perunaleimasimia, joten mun oli ihan pakko saada tehdä nää perunaleimasimet. Ensin leikataan peruna kahtia. Meillä ei oo tähtäviä. Mä leikkaan sormeen. Kannattaa varoa. Tästä tulee nyt siis ihan pro. Sen voi myös toki jotenkin varmaan piirtää tuohon etukäteen. Näin. Leikataan tavallaan kohokuviona se. Tähti tästä ei kyllä tule tähtiä millään. Ja siinä on tähti! Ihan täydellinen. Tähän sit vaan maalia tai mustetta tai jotain. Sit sillä voi painaa hienoja leimoja korttiin. Tehdäänkö niitä kortteja vaikka? Joo. Tykkäättekö te yleensä tehdä niinku ite joulujuttuja vai ostaa enemmän kaupasta? Sille DIY-menoa vai? Mä tykkään tehdä ite. Se on niin tyhmää, kun sä ostat kaupasta ja sit se on niinku jonkun muun tekemä, eikä sun oma tekemä. Niin se on kyllä totta. Siihen tulee sitä paitsi niin paljon enemmän fiilistä kuin tekee itse. Mä oon yleensä vaan liian laiska. Minäkin, mutta mä menisin tänä jouluna omat itteeni niskasta kiinni. Mä menen tänä vuonna tehdä, kun mä muutan omaa kotiin. Oi. Mä saan koristella sitä. Mitä sä ajattelit tehdä? Mä menisin semmosia styroksi tai semmoisia styroksipalloja ja peittää ne glitterillä semmoisella lakkaliimalla. Ja hienoina. Sitten niihin kaikkea hauskaa. Mitä mä voisin kirjoittaa tähän? Hyvää joulua! Tunget siihen kaikkeen mahdollista. Milloin te rupeatte aina ekan silleen valmistelee joulu? Tai milloin teidän mielestä niin se joulun odotus alkaa? Tai et saako se alkaa jo marraskuussa vai pitääkö ottaa jonnekin itsenäisyyspäivää? Ei marraskuussa. Et se on vasta siinä niin joulukuun vaihteessa. Sitten niin on se joulukuu. Et sit se on tyhmää, kun on vielä marraskuun. Ehkä marraskuun lopussa pikkuhiljaa voi alkaa. Mut tosi niinku aikaisin rupeaa ja kaikki joulukalenterit ja tuommoista tulee kuitenkin kauppoihin. Kaikki joulukoristeet tulee jo marraskuun alussa. Heti kun Hallevain on mennyt, niin sitten tulee se joulukalenterit kauppoihin. Niin. Tulee semmoinen paniikki, kun astuu kauppaan ja sit sinne on yhtäkkiä siirretty kaikki joulut, sille ei vielä. Ei vielä. Sitä kyllä ehtii kuitenkin koko joulukuu silleen haipata. Oletteko te jo tehnyt pipareita? Mä en oo tehnyt vielä mitään. Mä en oikeastaan edes tykkää pipareista niin paljon. No en mäkään itse asiassa, mutta niitä on tosi kiva koristella. Mulla on ihan sama, että mä tykkään tehdä niitä, mutta en mä sit syö niitä enää. Mä oon taas se, joka syö niin paljon sitä taikinaa sitten leipomisvaiheessa, että sit ei tee enää mieli loppujen lopuksi. Tulee myös se tuoksu sinne taloon. Mm. Tuntuu huono oma tunto, kun joku on selvästi talossa tehnyt niitä, kun koko käytävä tuoksuu ja sit itse on silleen. Niin, pitäisikö? Tämä mun tähti näyttää ihan meritähdeltä. Se on tähti! Tää on niinku DIY-joulu parhaillaan. Mites sitten, kun teillä tavallaan niinku alkaa se joulun odotus, niin mitä te teette ensimmäisenä? No mistä? Jouluvaloja. Se on ihanaa, kun tyyli parvekkeen ei valkata. Okei, on ollut neljäs eska mun huoneessa, mutta... Niin mullakin. Niin mut niitä voi aina lisätä sit. Jotain sisustusjuttua. No se on heti niinku sit näkee, että se on niinku tehty. Se on itse tehty niin, no se oma kädenjälki. Niin on. Se on kyllä. Joo. Tein liian tämmösen, että näyttää taas kaupasta ostetta. Tein liian hieno. Niin. Ei saa tehdä liian hieno. Mä taas käytin tästä kuumaliimaa. Mun mielestä on tosi hyvä tapa käyttää. Se on kyllä, se tuo jotain niinku silleen uutta ehkä jopa. No niin, tehdäänkö nyt joulukalenteri? Tehdään vaan. Ja meillä on tämmösiä ruskeita pussukoita. Mitkä on niitä luukkuja. Ihanaa, mä en ole itse koskaan aikaisemmin tehnyt joulukalenteria. Meillä on ollut kyllä semmoinen niin ei normaali, että sinne sai laittaa niin sinne taskuihin, mutta en sitä käytetty sitä koskaan. Oi ei. Mulla on jo kaupasta ostettuja joulukalentereita. No se suklaa on kyllä hyvä. Niin on, mä siis tykkään sit ihan sikana. Millaisia nämä numerot on? Tai ihan aikun niinku jotkut on numeroineet, jotkut on kirjoitettu. Joo, just mä katson kanssa, että ne on niinku kirjoitettu. Jep. Mitäs näihin vois laittaa? No eli suklaata. Tällaiset on ICP. Jep. Paljon mä laitan. Mä laitan peli. Ei mun
näin trollata kaveria jouluna. Laita peruna yhteen luukkuun. Paras olisi niin kuin 24. päivä, sitten täytyy peruna. Eikä silleen loi. Se on painava taito. Sitten näitä on kyllä aina ihan pakko olla. Siis joulu ei ole mitään ilman näitä. Vaikka näitä ei, siis näistä ei erityisesti tykkäisi. Mun mielestä ne on tosi hyviä. Hei, mäkin haluan mun pussille täytettä. Laittakaa sinne jotain. Haluut sä? Mä olin söpöi. Tontun. Mä olen semmosen tontun ottaa. Mä laitetaan sinne. Laitetaan sinne vielä vähän namiakin. Niin ei jää ihan siitä. Noniin. No niin, miten me pakataan? Laittaas ne vaatat? Se on vaan niinku näin. Joo. Ja sit tohon se on varmaan. Okei, okay. Saaks me ykkösen? Saaks. Eli 6. päivää itsenäisyyspäivä, joten tällaisia Suomi. Suomi-karkkeen paljon. Mä tunken tänne tämmöset jouluvalot. Sitten näihin juttuihin voi laittaa jotain askartelujuttuja. Tässä on niinku ohjeet, miten tehdä tällainen sydän. Joo, musta on muutenkin ihana silleen, että kun noista voi tulla tavallaan mitä vaan. Silleen joskus joku suklaa, niin, joskus niin, tyyliin. Niinku tavara tai joo, joku, ja sitten varsinkin just joku sisustusjutut tai semmoista. Mutta näihin voi siis oikeasti laittaa ihan mitä vaan tyyliin, jos on joku tosi taiteellinen kaveri, niin sillähän voi vaikka niin kun kirjoittaa kaikki runoja ja kaikkea. Niin. Ja muutenkin jotain tyyli yhteisiä muistoja tai valokuvia kanssa kiva laittaa. Olisi kiva niin teettää just valokuvia laittaa. Jos on joku meikkifiikki, niin voi saada. Joo, totta. Meikkejä niin jotain huulirasvoja tai kylpilakkaa. Mä laitan sen perunan. No sit sä laitat siihen sen 24. Todellakin. Vähän glitteriä mukaan. Täydellinen yllätys. Noita voi laittaa myös esille kaikille eri tavoilla. Esimerkiksi joulukuuseen roikkumaan. Tai seinälle jotenkin. Hienosti joo. Laittaa niinku nauha. Joo, sille ne roikkuu tyyliin sieltä. Tai se laatikko. Pistetäänkö kummanima? Ette laita. Joo, eiköhän tähän ole hyvä lopettaa tällä kertaa. Kiitos Elisa, kiitos Jenna. Ja ensi kerralla me nähdään uusissa tunnelmissa. Silloin itse asiassa itsenäisyyspäivä, joten voitte vähän arvailla, mitä silloin tapahtuu. Ja jos haluatte, voitte jakaa jotain askarteluvinkkejä tuohon alas esimerkiksi kommentteihin, koska niitä on aina kiva lukea ja niistä saa kivoja ideoita. Kiitos, että katsoit videon. Me nähdään ensi sunnuntaina. Moikka! Bye!